Psykoosi tässä. Howdy ho, hello. Tervetuloa taas Väliinputoajat podcastiin. Terve, terve. Täällä myös mukana Spektri. Ja meillä on tänään vieraana... Superlinkku. No niin. Ja ensimmäinen aihe, mikä meillä yleensä on sitten tämä mielenterveys. Ja mites toi, onko sulla mielenterveyden ongelmia ja että minkälaista sun elää niitä? Et kerro vähän sun kokemuksista. No totta kai mulla on mielenterveysongelmia, koska mitenköhän mä nyt sanoisin. Esitän vähän tarkentavasti toi kysymys. Joo, siis mä osaan vastata siihen. Silleen. Joo, siis kerro vaan sun oma henkilökohtainen näkemys mielenterveysongelmista, minkälaisia ongelmia sulla on ollut, miten ne on vähän vaikuttanut elämään. No sanotaanko näin, että aika lailla kaikki mun läheiset ihmiset, niillä on ollut jonkunnäköisiä päihdeongelmia perheessä ja parisuhteessa ja ystävissä. Että ne on ilmennyt silleen, ehkä ystävissä silleen, että ne on kokeillut silleen, mikä viihdekäyttöä. Ja sitten ne on joillakin lähtenyt silleen, tiedätkö, luisumaan vähän niin kuin silleen pitemmälle. Jotkut on ehkä selvinnyt silleen, että ei ole tiedätkö, käyttänyt silleen pidemmän kanssa. Ja sitten joillekin on muodostunut siitä mielenterveysongelmia niin kuin itselle. Ja niin kuin olen kysynytkin ihmisiltä, että voiko amfetamiini aiheuttaa ADHDta. Koska olen epäillyt, että itsellä voisi olla semmoinen, mutta... Tosiaan mulla pitää sanoa se, että kaikki tämä tunnen, kenellä on ADHD, niillä just sanotaan, jos nyt nuorempana, niin koulumenestys ei ollut hirveän hyvä, koska keskittymiskyky ei ollut kunnossa ja muuta. Ja kaikki, ketä mä tunnen, kenellä on ADHD, niin niillä stimulantit, piri, niin se tuo ne tavallaan takaisin normaaliuteen, ne pystyy keskittymään paremmin ja olemaan ihminen. Mutta tässä pitää myös tietää se, että lääkepiiri on se oikea, mikä niitä rauhoittaa. Et jos on katupiri, niin se saattaa pahentaa asioita. Joo, mutta se saattaa vaan mun havaintoja. Mä tunnen siis 6 tyyppiä ja kaikilla on se on se yhdistävä tekijä, mitä mä oon huomannut. Että ADHD, ne hulivili ihmisiä ja ei hirveästi välttämättä saa aikaiseksi, mutta sitten ottaa pikku linkkua, niin alkaa asiat sujumaan yhtäkkiä. Niin no tästä syystä mä kysyinkin, että voiko tiedätkö, amfetamiini tavallaan tuoda sen tiedätkö, ADHDn esille, koska ei mulla aikaisemmin ollut tämmöisiä fiiliksiä. En tiedä, nyt kun on käyttänyt amfetamiinia, niin sitten on tullut tämmöisiä, tiedätkö, että pystyy keskittymään johonkin. Tiedätkö, sitten on tiedätkö, ollut ihan silleen, ettei pysty keskittymään mihinkään. Joo, kyllä. Ja tietämättömille tiedoksi dextroamfetamiini on tämä lääkeamfetamiini, jota käytetään näihin esimerkiksi ADHD-potilaille. Ja sitten on olemassa sulfa ja sitten on olemassa ihan amfetamiini. Kyllä. Tässä on nämä kolme pääpäihdettä ja sitten on tietenkin toi metamfetamiini, joka sitten on vähän eri asia. Pervitiini. Niin, kauppanimellä. Vanhan ajan amfetamiini. Vanhan ajan meta, se oli ihan Taistelu. Sotametaa. Se oli kyllä hieno se tarina. Jonka varmasti kaikki tuntee. Ja vielä semmoinen nippelitieto, että metamfetamiinihän löydettiin ensiksi ja se on amfetamiinin johdonnainen, eli pääaine ei ollut ensimmäinen, jota löydettiin. Kyllä, mutta näin näitä kemiallisia havaintojakin tulee tehtyä, että tiede vie oudoille poluille ja sitten olihan se Albert Hoffmanikin, mä en muista mihin tämä varten toi LSD toi alun perin tutkittu. Mut sitten sen voi löytää Googlesta kuvaa. No se löytyy Googlesta, mutta mä en muista sitä tällä hetkellä. Joo. Ja sehän meni pitkäksi aikaa sinne radalle siitä, kun sitä tippui käteen sitä LSD:tä ja se imeytyi siitä suoraan verenkiertoon. Joo, ja sit sillä oli kuulemma kauniin pyöräajelu himaan sieltä labrasta. Ensimmäinen vaikutuksen alaisen ollut henkilö. Joo. Se on varmasti eli käyttäkää käsineitä. Niin, käyttäkää käsineitä, jos te labrassa, ettei käy kämmeen. Jep. Joo. Mitäs muuta mielenterveysongelmista? Osaako Superlinkku sanoa, että mitä sulla on näitä? Onko ongelmia? Onko lääkäri löytänyt jotain vai epäiletkö itse jotain? Ei ole lääkäriä ainakaan löytänyt, koska mähän sairastan epilepsiaa. Joo.
niin ei ole tullut siinä niin kuin lääkärin kanssa vastaan, mutta Joo. mä uskon, että niin kuin amfetamiini on aiheuttanut mulle näitä niin kuin epilepsiakohtauksia, tai sitten mä oon niin kuin ottanut öyskyt, eli mikä tää nyt on? Överit. Överit, että sitten se on niin kuin aiheuttanut sen, mutta niin. Mutta sehän pohjautuu hermostoon vaikuttava aine. Varsinkin metamfetamiini, sehän on hermomyrkky. Joo. Amfetamiini ei itsessään ole, mutta metamfetamiini on hermomyrkky. Ja siis mitähän jostain niin epilepsiasta, niin epilepsia on sitä, että sun aivolohkojen eri osat kommunikoi aivan liikaa ja se aiheuttaa niitä epilepsiakohtauksia. Ja esimerkiksi toi lääkeaine Lamoktriini, jota mä käytän 2-funktionaalihäiriön masennuksen hoitoon, se toimii just samalla tavalla, että ilman Lamoktriinia mun aivolohkot juttelee toisilleen, että tapaittees. Niin, toi on niin semmoinen, että ei voi kukaan ymmärtää, kukaan ei sairasta kyseistä. En mä osaa sanoa. Mutta sekin on, vaikka jollakin on sama sairaus, niin se ilmenee eri lailla kaikilla. Niin. Totta kai. Joillakin on enemmän kohtauksia, toisilla ne kohtaukset on erilaisia ja pidempiä tai lyhyempiä. Niin, esimerkiksi mulla on lääkärit sanonut, että niin kun mihin se epilepsia vaikuttaa johonkin osaan sitä aivoja, niin se voisi leikata niin kun aivoleikkaus, mutta se on hyvin vaarallinen. Mulle sanottiin, että se vaikuttaa niin kun koko osaan aivoista. Kyllä, ja sitten mä sanoin, että mä en edes antaisi niiden leikata, jos se vaikuttaisi vaikka niin pienen osan aivoja. En mä vittu kenenkään uskaltaisi antaa sorkkia mun aivoihin. Joo, mulla on sama homma. Se Neuralinkki, mikä nyt tehtiin, se on aika hyvän edellä sinänsä, kun noi rullatuolipotilaat, jotka ei pysty välttämättä käyttää käsiään, niin ne pystyy mielellä ohjaamaan esimerkiksi tietokonetta. Joo, mutta siinäkin on, koska se on siinä riskinsä, joo. Siis riskit, että se eka sukupolvi ei ole ollut niin hirveän hyvä, että oliko se noin 2 kuukautta sen käytön jälkeen aikana, niin sen potilaan aivot on liikkunut sen pääkopan sisällä niin paljon, että oliko se 85% niistä niistä neuraalinauhoista on irrottautunut sen aivoista jo. Eli se on menettänyt sitä kykyä. Mutta tämä on vasta lapsen kengissä. Niin, nimenomaan sanoin, eikä sukupolvi tätä teknologiaa. Tämä kysyy, että kuinka kauan sä oot syönyt niitä lääkkeitä siihen sun sairauteen? Niin, skizoaffektiiviseen. Mä oon syönyt niitä nyt, tuli 11 vuotta täyteen. Ja siinä on vaihdettu kyllä lääkkeitä vuosien varrella, koska mulla on se skitsofreeninen puoli kanssa siinä, niin siihen ei löydetty niin kuin melkein millään semmoista lääkettä, joka siihen auttaisi. Mutta sitten tuli tää pistoshoito, semmoinen kuin Trevicta, mikä se on, paliperidoni vai mikä se on, risperidoni aineenvaihduntalääke. Ja kun risperiton on lääke, niin sen aineenvaihdunta, tommonen niinku molekyyli on sit paliperidoni, niin se auttaa mua sillä lailla, että mun psykoosit on pysynyt aika lailla hyvin kurissa. Mä oon syönyt näitä epilepsialääkkeitä 13-vuotiaasta saakka. Mullakin vaihdettu niitä. Mikä sulla on muuta tällä hetkellä? Mikä tää nyt on? Otas Kepra ja Vimpat. Joo. Vimpat vimusen päälle. Kyllä. Mutta siis toi on vaan ollut vuosien varrella niin hirveetä, tiedätkö, että... Ei sitä voi kuvitellakaan. Ei, kun siis tiedätkö, kun se on sama asia, tiedätkö, kun joku saisi jonkun, mikä tää nyt on, jos on alkoholi, mikä tää nyt on? Delirium. Niin, delirium-tilaan silleen, niin kuin on itsekin nähnyt, mutta ei sitä osaa, niin kuin, kun ei sitä tiedä minkälainen se on se epilepsiakohtaus, muut vaan näkee sen. Niin. Delirium sanottakoon niille, jotka ei tiedä, on alkoholin aiheuttama psykoosi tai tämmöinen psykoottinen olotila. Tiedättekö mitä kokaiini ja amfetamiini sitten on? Se on stimulanttipsykoosi. Kyllä. Mä olen kerran nähnyt tämmöisen hyvän esimerkin tämmöisestä stimulanttipsykoosista, että oli yksi uuden vuoden bileet ja joku jäbä löyti random säkin valkoista pulveria niin laukustaan ja tietenkin kaikki ruvettiin kiskomaan sitä ihan sikana. Ja mä olin jo lähtenyt bileistä, mutta se jäbä flippasi ihan täysin. Se luuli, että kaikki on kyttiä siellä ja niin se joutui sitten polin kautta tonne suljetulle vähäksi ja eka epäilemään. Älkää nuoret käyttäkö huumeita. Nimenomaan, että tämä on myös yksi tämän podcastin niin näistä perusviesteistä, että älkää aloittako. Tai kokeilko. Niin, älkää kokeilko.
Sitten ei ole mitään hyötyä teidän elämälle. Ei. Niin. Siitä tulee vain ongelmia pitkällä tähtäimellä. Vaikka se pysyisi jotenkin viihdekäytössä tai kurissa, niin jotain ongelmia tulee vähintään, jotain sydänongelmia tai keuhko tai mitä käytättekään. Ihmissuhdeongelmia vähintään. Niitäkin, joo. Kyllä. Ja siis niinku, ja jokainen alkava addiktio on aina, että kyllä minä osaan lopettaa, että minä olen se poikkeus. Anteeksi, mulla on pakko kysyä, kuinka kauan on sun ekasta käyttökerrasta? Mitä ainetta? Se on hyvä kysymys. Ei, mutta siis ihan mistään mitä muuta kuin alkoholi. Siis ensimmäinen kerran mä poltin kannabis, taisi olla 18 vai 19-vuotiaana. Entäs 26-vuotiaana eli 11 vuotta sitten ensimmäisen kerran suoraan amfetamiinia, ei pudia, ei sieniä, ei mitään. Suoraan vankilaan lähtöruudun kautta. Kyllä. Suoraan syvään päätyy. Ja se taisi olla vielä metaa jopa peräti. Mä en edes muista, olisikohan mulla alle 18-vuotiaana. Herra Jumala, siitä on todella yli 20 vuotta aikaa. Joo, mä aloitin 16-vuotiaana kyllä alkoholin käytön ja lopetin sen tämän vuoden kesäkuun ensimmäinen päivä oli viimeisen kerran, milloin join kännit tai yritin juoda kännit, koska se ei enää jostain syystä oikein toimi mulla. Mä joudun juomaan järkyttäviä määriä, rahaa palaa ja elimistö kuluu. Kyllä. Mutta mitään hyötyä, eli siis niinku semmoista mitä sillä hakee, sitä olotilaa, niin ei tule. Niin, nimenomaan. Mun täytyy sanoa, että mä en millään lailla sano, että alkoholi olisi se paras, tai paras, mutta Onko siinä pahimpia? mulle se on se pahin. Jos katsotaan sisäelimiä, vaurioita ja muuta, niin alkoholi on aika iso tekijä. No on todellakin. Siis niinku sitten vielä vamman tuottamisessa, kun hoipertelee tuolla rappusissa. Joo, ja siis alkoholi on liuotin, siis niinku sanotaan, jos niinku lakko, GHB, niin ei se hirveän kaukana ole alkoholissa, se on vähän vaan vahvempaa kuin alkoholi. Ja joku tuo lasoli. Sitten kun se on vielä laillista, sitä saat joka päivä kaupasta hakemaan. Paitsi alkosta sunnuntaisin. Niin. Kyllä sä saat kaljaa ja muita. Niin. Plus nykyään kaikki nämä viinataksit sun muut, että nekin on pelastanut bileet monta kertaa, mutta se on vähän silleen kyseenalaista. Hyvin kyseenalaista sellaista. Koska heidän moraalinsa siihen nähden, mitä se on näissä paikoissa, missä on lupa myydä, niin se on vähän häilyvää. Niin, ei se on vähän, vaan se on, ei ole ollenkaan. Mutta siis tarkoitin läpällä vähän häilyvää. Se on tästä musta markkina, että jos jollekin on tarvetta, niin kyllä joku sitä tarjoaa. Niin. Joo. Onko huostaan? Onko sun huostaan otettu, tai oletko ollut koulukodissa tai missään tällaisessa koskaan? En ole koskaan. Ei meistä. Olen tuntenut semmoisia ihmisiä, ketkä pitää semmoista koulukotia, joo. Mutta mitä nyt on nähnyt siellä sitä meininkiä, niin herra. Se on aika hurjaa. Kyllä. Niinkin nuorissa lapsissa niin kovat voimat, kun ne voi repiä noita oviakin irti melkein. Että, joo. Se vihan purkaukset ja kaikki tommonen, mitä ne on varmaan justiinsa on tullut, kun alkoholi on käytetty ennen kuin ne on syntynyt nuo lapset, niin tullut vaurioita ja kaikki tällaisia. Ja... No, mitä mä olin 7-luokalla, oltiin mikä tää nyt on, kotitalous, tunnilla, mitä siellä leivottiin jotain ja näin. Siellä oli yksi helsinkiläinen tyttö, joka oli tämmöisessä koulukodissa. Ja se varasti sieltä köksän luokasta näitä unikon siemeniä, mitä laitetaan leivän päälle. Ja sit se ei palannut ikinä sieltä lomilta, tiedätkö, sinne. Toi oli mun mielestä, mä en silloin tiennyt, että mikä tää homma on, mutta nyt mä tajun myöhemmin, niin se on, ei herra jumala oikeasti. Vittu, pitäkää toisistanne huolta ja älkää tehkö tämmöistä typerää. Kyllä. Multa se vielä kysymys sulle, että sanoit tuosta ADHDsta, niin miten, ja sitten tuo epilepsia myös, niin miten sulla on että onko sulla mitään päättäisiä haasteita ja tämmöisiä väärin ymmärryksiä sun sairauksista, mitä ihmiset saattaisi olla? No, ei ehkä tästä mun sairauksista, mutta sanotaanko näin, että mulla on, mä en osaa tuoda itteeni ilmi silleen, että ihmiset helposti ymmärtää mut väärin, koska no, siihen ehkä vaikuttaa se, että mä oon savolainen, mutta mä en osaa kommunikoida, tiedätkö? Vastuu siirtyy kuulijalle. Kyllä. Mutta mä en osaa silleen puhua vähän vaikeaa, että tulla ihmisten kanssa. Niin, no onhan kaikilla noita omia vaikeuksia tulla ihmisten kanssa toimeen, varsinkin kun törmää uusiin ihmisiin. Et mullahan on tämmönen valttikortti, että mä heti täräytän
tiskiin, että mä oon skitsofreenikko ja päihdeongelmainen, niin katsotaan mitä mieltä ne on sen jälkeen ja sitten mä katson mitä mieltä mä oon heistä sen jälkeen. Joo, mulla on vähän sama, että mäkin niin yleensä jos tapaan uuden ihmisen, niin ekan puolen tunnin aikana tulee luultavasti mainittu, että by the way, mulla on 2-tuntinen nälänhäiriö ja olen vähän outo ihminen muutenkin. Mutta eikö kaikki oudot ole vähän semmosia niinku fiksumpia yleensä kuin tommoset tavanomaiset? Sekin hullut on niin fiksuja. Hullut on fiksu se, jos sanotte, että hulluuden ja nerouden raja on hyvin häilyvä. Kyllä. Einsteinkin oli jonkunnäköinen hullu, kun lähti tommosia asioita selvittämään. Niin kuin pidettiin mahdottomana, mutta joo, kyllä löysi vastauksia. Mutta niinku esimerkiksi sekin, että väärin ymmärretty, niin se on vaan aina kuulijan korvassa silleen, että pitää kysyä, että miten sä niinku tarkoitat tämän asian, koska sitten voi selittää ehkä helpommin tai siis paremmin. Niin ja sitä hänen painossa eleissä niin, ja kaikissa. Koska jos sä lähetät tekstiviestin jollekin ja kerrot siinä, jos kysyy jotain, niin siinä tulee aika helvetin helposti väärin ymmärretyksi. Joo, mutta mun teksti on muutenkin ja helvetin huono niin keskustelumediumi, koska siinä ei tule mitään, että mutta meillä on nykyään emojit sitä varten. Emojit sitä varten, mutta nekin voi ymmärtää väärin. Niin, Generation Z yrittää ymmärtää nykyään kaiken väärin. Joo. Kaikki on passiivis-aggressiivista ja mitä kaikkea. Kyllä, ei saa käyttää Peukku ei saa käyttää. Joo. No ei todellakaan. Siirrytäänpä seuraaviin aiheisiin. Joo, eli kerro itsestäsi niinku vähän sille henkilö, minkälainen henkilö sä oot ja niinku, kerro vähän sun omista niinku taustoista ja vähän niinku sun haasteita ollut elämässä ja tällaiset. Niinku, kerro itsestäsi. Sanotaanko näin, että mä oon aika haastava ihminen. Eikö me jokainen olla vähän haastava persoona, mitä nyt hänkin mua tuntee, niin mulla saattaa niinku, mä oon härkä horoskoopiltani, niin mä oon aika semmonen, tiedätkö, mä saatan, en mä tiedä, vittu, mä oon niin tulistua hetkessä. Silleen, niin kuin, että jos mä tälleen niin, jos mä puhun tässä teidän kanssa, niin jos mua rupeaa niin kuin ärsyttää joku asia, mitä niin kuin hän vaikka sanoo, niin se on niin kuin sekunnissa saattaa, tiedätkö, mä saatan räjähtää. 0–100. Mutta nykyään mä oon osannut, tiedätkö, niin kuin, siis tarkoitan, että mä oon oppinut olemaan semmonen niin kuin ehkä niin kuin rauhallisempi, sanotaanko näin. Mä en niin kuin nykyään enää räjähdä niin helposti. En suutu ihmisille niin helposti. Sekin tulee niin kuin iän ja kokemuksen kautta, että niin kuin, jotkut ihmiset ajattelee, että ihminen ei koskaan muutu. Ja mun mielestä ne ihmiset, jotka ajattelee tuolla tavalla, on ehkä pelottavampia kuin muut, koska ne ei näe itsessään mitään korjattavaa. Ja meissä kaikissa on vikaa ja korjattavaa. Niin kuin ihmisenä ylipäätään. Me kaikilla on omat haasteet ja luultavasti tämmöisiä toksisia käyttämismalleja, mutta hyvin moni ihminen ei myönnä sitä itselleen. Niin ei tietenkään, kun ei kukaan halua itsensä soimata kummiskaan. Mutta jos pitäisi kumminkin tajuta se, että niin kun, jos sä rupeat kelailemaan sitä, miten sä käyttäytynyt vuosien varrella, niin pitää kumminkin tajuta se, että Herra Jumala, mussa itsessäkin saattaa olla vikaa, vaan ei se vika ole aina tuossa toisessa ihmisessä. Jos ajattelet, että Herra Jumala vika on aina tuossa kaverissa tai kaverin kaverissa, niin siinä vaiheessa pitäisi ehkä tajuta, että hei Herra Jumala, mäkin olen ehkä saattanut sanoa jotain väärää. Tai tehdä väärin. Niin. Joo, se tosta yleinen lause on, että jos kaikki muut vaikuttaa kusipäiltä, niin saat luulla itse kusipää. Että se on sellainen pikkuviisauksia. Ja kerro vähän niinku sun niinku harrastuksista, tuosta kiinnostuksen kohteista, että niinku varsinkin tämmöisiä, mikä tuo iloa vaikeinakin aikoina. No ei mulla oikein ole ollut harrastuksia tässä vaiheessa vielä, kun on käyttänyt päihteitä, että pitäisi niin kuin ehkä enemmän olla silleen käyttämättä niitä ja päästä enemmän semmoiseen normaaliin elämään kiinni. Jep. Niin sit se ehkä olisi enemmän silleen, niin kuin, tiedätkö. Kyllä. Onko sulla vaikka lapsuudessa ollut, onko mitä vaikka piirtänyt tai leikittynyt legoilla? No mä oon ollut jossain saatana mikä voimistelukerhossa ja partiossa. Mitä näitä tämmöisiä on perus? En mä tiedä. Kyllä. Ja minkä ikäisen sulla muuten alkoi sitten tämä niinku päihteiden ja tämä, niinku, milloin niinku lähti rata päälle sille, niinku, tai alkoi tämä? Olipas nyt mietin. Ei siitä ole ehkä kuin joku, sanotaanko, että maks alle 5 vuotta. Joo, no sä oot helposti alle 5 vuotta. Sä oot vielä keltanokka niin kuin näissä asioissa. Niin, toisin kuin te. Kyllä, että
Spektri ja Psykoosi ollaan vedetty tässä Ihan tarpeeksi. Liian monta vuotta. Mutta vieläkään ei riitä silti. No, mutta voin sanoa, että kyllä mäkin olen vetänyt ihan tarpeeksi kauan, kun kattonut Yksikin päivä on tarpeeksi. Niin, vierestä kattonut niitä toisten ihmisten vetämistä. Sekin on mun mielestä kuuluu siihen niin vetämiseen, että kun läheiset ihmiset vetää niin hirveästi, niin se on... Siinäpä se kierre just onkin, että jos yrittää lopettaa tai vähentää niin kuin muut ympärillä vetää samaan tahtiin, niin sitten ei tule juuri mitään. Nimenomaan. Et sen takia jos porukat menee näihin niin kuin NA-kerroissa muuta ja menee siellä niiden sitä askel-ohjelmaa eteenpäin, niin siellä on vähän silleen, että ruvetaan sitten leikkaamaan ihmisiä pois elämästä, jotka saattaa tulla houkutuksia. Niin, tai sitten se on syy myös, miksi itse rupeaa vetämään. Niin. Että enää ei jaksa katsoa, kun ne siinä lähellä vetää. Joo, siis niin mikään myöskään on silleen niin herättänyt niin paljon tuossa päihteidenkäytössä siitä, kuinka tyhmää ja perseestä se on, kun sä menet itse selvinpäin porukkaan, jossa kaikki muut on ihan vitun sekaisin. Riippuu mistä aineesta. No, riippuu mistä aineesta. Mutta aina siis ei edes tiedä sitä, jos ei ole niinku perehtynyt niihin päihteisiin. Esimerkiksi yksikin kerta mä menin mun läheisen ihmisen, vein sen kaverin, sen mun läheisen ihmisen, vein sen kaverin mökille. Siellä, tiedätkö, ihmiset oli niin sekaisin, että ne vittu pyöri jossain nurmikolla. Mä katsoin, että ei ihminen voi olla noin kännissä, että tää täytyy olla nyt ihan jotain muuta. Se varmaan oli juhannus. En mä siinä vaiheessa vielä tiennyt, mistä on kysymys, mutta... Mutta suomalaiset on hyvin keksimään päiviä, milloin vetää jotain. On. Joka päivä. On noita juhlapyhiä ja sitten on pikkulauantai keskiviikkona. Ja sitten on maanantai, jolloin muut ei... Maanantaina tasoitellaan. Joo. Kyllä. Tänään on ollut huono päivä, niin mä saatan tässä pari bissejä vetää tai pullon saattaa olla, että riipasen kovan kännintä. Juuri näin. Ei, mutta se on mun mielestä niin vitun surullista. Onhan se, meillä tuo juomakulttuuri on niin erilainen kuin tuossa muualla Euroopassa, että lähinnä niin kuin Saksassa esimerkiksi voidaan juoda ihan hyvin, poliisitkin varmaan bissen lounalla. Kyllä. Ja tälleen sitä ei katsota pahalla, mutta Suomessa sitten taas katsotaan hyvin pahalla, jos menee sen yhden ottamaan. Mutta sitten taas, jos vetää rännin päälle, niin hyvä. Kyllä. Sulla on varmasti joku niin huonosti, että sulla on syy vetää. Juuri näin. Että siellä on niin tosi hyvä päivä, no mä vähän juhlistan, ja huono päivä, niin mä vähän... Juhlistan enemmän. Mutta onko se niin loppupeleissä juhlistamista jossain niin tyyliin... Suomalaisille on kaikki juhlistamista. Niin vuodesta vedät, niin mikä se on 365 päivää vuodessa, jossa vedät 365 päivää. Sitten on aika rappiolla kyllä. Ei se nyt ole mun mielestä juhlistamista. Ei se juhlista ole, mutta siihen myös lause, että viinaa voi olla ilman hauskaakin. Niin. Ja mä oon itse ollut pari kertaa niin kunnon alkkismeininki, että aina kun lähdin duunista, niin mä hain pullon rommia ja vedin sen illan aikana joka päivä. 1 litra 0,7 vai 0,5? 0,7, mutta se oli sitä rumpe koule, eli 56%. Jotain tuommoista oikein fiinimpää. Vähän fiinimpää ja silleen ei persaukisten hommia. ei ole persaukisten hommia, mutta se oli myös sitä, että että kyllä siinä meni elämä ihan päin vittuukin silleen sitten pikkuhiljaa ja lihoin ihan saatanasti. Mutta kun ei huolehdi itsestään. Kun ei huolehdi itsestään, nimenomaan. Ja se on myös aika monella mielenterveyspotilaalla on se, että on vaikeaa pitää itsestään huolta. Maanikolla se on lähinnä sen takia, kun ei pysy paikallaan, niin ei taju käydä suihkussa tai syödä tai mitään. Kun on siis vaikka sä makaat sohvalla, niin sä oot koko ajan menossa, aivot raksuttaa koko ajan jotain pitää tehdä jotain ja sit sä et saa aikaiseksi yhtään mitään. Joo. Tai sit sä saat aikaiseksi ja sä kierrät kaikki kaverit saman päivän aikana läpi, kämpästä kämppään. Niin, tai sitten ei ole niitä kavereita, niin sä makaat vaan siinä sohvalla. Niin, nimenomaan. Se on jompikumpi näistä vaihtoehtoista. Se on harmillista, että kaikille ei riitä niitä ystäviä, mutta jotkut ihan itsekin on ajautuneet siihen tekemällä silleen niin, että ne ei halua sitä ihmiskontaktia. Evakoituu tahallaan. Mutta sitten taas se, että jos ei ole niitä ystäviä, niin sitten helposti lähtee siihen lähikauppaan jostain niin ja makaa vaan siinä sohvalla. Joo. Ja sitten taas, kun seuraavana aamuna on huono olo, anteeksi keskeytin, niin sitten taas hakee saatana lisää sitä pisseä tai mitä juokaan, pois juo sen huonon olon ja sitten taas tämä tervetuloa hyvä olo. Tervetuloa hyvä olo. Oho, nyt on 3 päivää mennyt, että on korjattu ja niin edelleen. Nyt on pari vuotta mennyt, että on korjannut tätä oloa. Tai...
Mäkin olen nyt ollut silleen, no yömä pari bissejä tuossa viikonloppuna, mutta on aika pitkälti onnistunut taas olemaan tissuttelematta, mikä on ihan saavutus mulle. Mä join 21 vuotta, lopetin kesäkuun 1. päivä tätä vuotta. Äärimmäisen hyvä saavutus. Oli ihan pakko, koska mulla menee niin paljon muita dopeja, jotka vaikuttaa taas siihen alkoholin vaikuttavuuteen aivoissa, eli mä en enää saa mitään euforia alkoholista. Vaikka mä joisin 3 lavaa surutta lonkeroa, ei mitään, tai 5 litraa viinaa, ei mitään, ei näytä päähän. Joo. Niin mä oon silleen, että se tuhoaa vaan mun elimistöä enemmän, mitä mä juon. Mä en tee sille mitään, koska se ei anna mulle enää mitään. Nimenomaan. Ja rahan tuhlausta. Mulla on ainakin se fiilis esimerkiksi, vaikka mä käytän amfetamiinia, niin en mä tuu ikinä saamaan sitä samaa Eihän sitä samaa kiksiä kuin aloitti. Niin. Se on ihan sama kuin toivoo vaan, että voi kumpa tois niin hyvä, että tässä tuli se sama fiilis. Vaikka se olisi kuinka hyvä, ei siitä saa. Sen, niin ei sitä tuu, mutta sä toivot. Sä toivot, ja siis niinku, sekin veti mut vetämään jossain vaiheessa. Mä koitin jahdata sitä niinku MDMA, eli Esso Haita, niinku vuosikausia, koska ne ekat pari iltaa oli aivan loistavia. Ja kunnes mä sitten yksi ilta mä vedin se bileissä 0,7 grammaa puhasta MDMAta. Ja voin sanoa, että oli ihan vitun huono idea, koska mun aivot ei toiminut yhtään niin 2-3 kuukauteen. Mä en pystynyt muistamaan yhtään mitään. Resurssit palo loppuun. Ja mulle ei toimi nykyään ollenkaan MDMA, mun turha ottaa sitä. Siitä ei tule mitään. Niinku. No tiedätkö, anteeksi, keskeytin, niin mitä mä otin tässä, onko se nyt? Ei eilen vaan tällaisen, mä otin Essoja. Ei niinku minkäännäköistä semmoista vaikutusta. Mä muistan aina, kun mä otin ekan kerran, mä otin bileissä, niin oltiin jossain tämmöisessä reiveessä. Kaverikin otti sitä, se tanssi siellä ihan hulluna. Euforias. Joo, ja sitten mä makasin sohvalla sillä. Mä en ole koskaan ymmärtänyt, että miten jotkut jaksaa tanssia essopäissä. Mä menen ihan flegmaattiseksi. Mä sanoin, että mä en ikinä pystyisi ottamaan, en nyt, enkä koskaan missään silleen, että mä menen baariin essopäissään. Hell no, ei, en ikinä. Tiedätkö, mä olisin niin silleen, että ei. Piti muuten Superlinkku sulta kysyä, että mikä oli tämä sun polku niin päihteensä, että milloin aloitit juomaan, milloin ja miksi? Miksi ja niin kuin, milloin niin kuin tuli mikäkin päihde elämään? Äläkä sano, että kaverit tarjos, koska se on tämä ongelma, että aina kaverit tarjoaa. Mitähän mä olin 13 vuotta eka kerran, kun mä rupesin dokaa. Ja sit siitä lähti pikkuhiljaa silleen. Ja röökiä mä poltin ehkä, mitä mä olin 15 jotain. Ja sit sekin oli mulle vähän silleen, että herranjumala, kuka voi polttaa tätä paskaa, koska mun isä on polttanut niin kuin aina siitä lähtien, mitä mä oon sen tuntenut. Kauhean sanoa tolleen. Mut sitten pilveä mä poltin ekan kerran ehkä joskus alaikäisenä, olisiko joku 16-18. Mut sitten mä olin silleen, että ei vittu, en mä voi tämmöistä paskaa. Ja sitten kun mä olin asunut jo täällä Helsingissä jonkun aikaa, ennen kuin mä tutustuin mun entiseen poikaystävään, nykyiseen poikaystävään, en tiedä mikä tää meidän meininki on, niin mun veli oli käymässä mun luona, niin me poltettiin jotain, mikä tää nyt on, onko se synteettistä? Joo, spicy. Joo, hyvin vittu, se oli, herranjumala, sillä oli vielä talvi, me oltiin menossa yhdelle keikalle. Ja sitten siinä kämpässä, missä mä asuin silloin, mä annoin sille mun veljelle, kun me oltiin polttaa sitä siinä ulkona. Mä sanoin, että mene vaan sisälle, jos sä haluut. Mä jäin siihen ulkopuolelle, mulla ei ollut edes mitään takkia tai mitä, oli helvetin kylmä. Istuin siinä ja sitten mun päässä soi vaan, vieläkö on villihevosia. Mulla ei ollut mitään puhelinta tai mitään, että mä voisin soittaa, että tulkaa joku päästää mut sisälle. Onneksi niin kuin jossain vaiheessa joku tajus. Mut se, kun mä rupesin polttaa sitä silleen niin kuin vakituisesti, Herran Jumala, miten koukussa mä olin siihen, Herran Jumala. Joo, mäkin jossain vaiheessa, silloin kun Spice oli just tullut. Ei, siis mä en tarkoita Spicea, vaan siis Budi. Joo. Se oli siis niinku ihan jotain ääretöntä. Ja sit kun mä käytin piriä, amfetamiinia ekan kerran, voi helvetti, se oli niinku, tiedätkö... Sokka irti. Oho. Ja se on näitä elämän ensirakkauksia. Se on niinku, voisi sanoa, että se on niinku rakkausta ensimmäisellä vitun kohtaamisella. Kyllä, mutta niinhän se menee näiden niinku päihteiden kanssa, varsinkin kovien päihteiden, että
ekat pari kertaa on aivan helvetin hienoja, mutta sitten sen jälkeen sä jäät jahtaamaan sitä oloa ja sä et koskaan Joo, saa ja se on sitä. mun mielestä surullista, koska et sä tuu ikin saamaan sitä samaa fiilistä. Nimenomaan. Et ikinä. Mutta se oli niinku vittu rakkautta ensisijaisesti. Chasing the Dragons. Chasing the Dragons nimenomaan just tätä lohikärmeen jahtaamista, se on se vanha Mikä nuoret ikinä kokeilu kuin päitä. Kyllä. Joo, siis vaikka me tästä puhutaan avoimesti tällä lailla, niin tää nyt on lähinnä semmoista, niin kuin, että kuunnelkaa meitä, mitä meille on käynyt tässä elämän varrella En niiden kannusta. päihteiden kanssa, Ei niin kannusteta. ei kannata. Ei kannata. Rahat ja terveys menee. Kyllä. Ja kaverisuhteet. Ja kaverisuhteet. Sukulaissuhteet ja Ihmissuhteet kaikki. lähinnä. Ihmissuhteet tällaiset, että niinku, mullakin on kiitos päihteiden monta kertaa niinku räjähtänyt sosiaalinen piiri ja huomannut, että hei, yhtäkkiä mulla ei ole yhtään frendiä lähellä ja on täysin yksin. Ja sitten sitä, Niin yksin. sitä tuudittautuu, tiedät sä, päihteisiin. Se on todella surullista, niin kuin Itsesääli. joku semmoinen saatanan paska voi viedä kaikki ihmiset sun ympäriltä, kun sä käyttäydyt silleen, että sä et oo oma itsesi. Niin, kyllä. Apino. Ei edes apina, vaan niin sä oot vittu joku semmoinen möykky, mikä ei tajua mistään mitään. Niin. Teet semmosia asioita, niin kuin jopa varastat tai valehtelet, niin kuin sen takia, että sä saat sitä paskaa. Kyllä, mutta siitä tulee niinku sitä, että tämä niinku kaikki niinku rottailu alkaa yleensä siitä, Niin. että sulle tulee Liian kovat himot. liian kovat himot, että siitä tulee niin semmoinen oleellinen osa sun elämää ja sun Voidaan sanoa, että jopa tulee liitetyksi sun luonteeseen. tulee Niin. niinku luonteeseen ja Vääristää sun tavallaan luonne. ja siitä tulee tavallaan niinku osa sun persoonaa Kyllä. ja siitä tulee niinku iso osa sun Elämää. perusaivokemiaa. Ja elämää. Että jos sulla ei ole sitä, niin sun aivot kun koittaa saavuttaa sitä homeostaasia, sitä tasapainoa, niin silloin tulee niitä nitkuja ja sitten mitä pahemmaksi se menee, niin sitä niin kuin vähemmän moraaleja sulla siinä vaiheessa on. Tatuoinneissakin on vähän sama, että kun ne ottaa yhden, niin haluaa 100 lisää. No, se on kyllä Mutta totta. täytyy sanoa se, että niin kun mä en ollut vielä niin kun käyttänyt amfetamiinia ennen kuin, tiedätkö, mun ex-poikaystävä niin oli tutustunut näihin päihteisiin niin paljon aiemmin kuin minä. Niin Herra Jumala, tiedätkö, miten vihanen minä olin niin kun, sille ihmiselle, ketä minä luulin, kuka oli minun mielestä tarjonnut hänelle tai pyytänyt häntä käyttämään tai mikä näitä nyt vittu, mitä minä voin selittää tämän asian. Minun teki mieli, tiedätkö, niin kun, mitähän minä voisin sanoa tänne, että mulle ei niinku tuu mitään, tiedätkö, syytä tästä, mutta mun olisi tehnyt mieli, tiedätkö, niin kun, näin kevyesti sanottuna vaikka iskee puukolla häntä vittu otsaan. Kyllä. Ja en niinku oikeasti tarkoita tätä, mutta niin kun, läheisen vittu se saatanan tuska. Ja minä en edes siinä vaiheessa ollut käyttänyt vittu amfetamiinia, mutta se on niin vaikea kuvitella semmoisen, se läheisen tuska, kun toinen ihminen käyttää semmoisia päihteitä. Oi. Siinä vittu tekis mieli saatana hukuttaa itsensä. Se on jotain semmoista, että kukaan ei voi tietää, kukaan ei ole kokenut sitä. Niin, kyllä. Ja sitä kautta, tiedätkö, itse on lähtenyt, tiedätkö, loppupeleissä. Ja minä voin vaan kuvitella nyt, että kun siis mä oon itse kertonut mun äitille, että minä käytän, niin mitä kaikkea hän voi tässä ajatella. Se on se paha, että ne ei ole suuttunut, vaan ne on pettyneitä. Ei edes välttämättä pettyneitä, koska mun äiti on sanonut mulle, että se häpeää mua. Toi on vitun raffi. Niin, musta lammas. Ei, mä en edes oo se perheen musta lammas. Mutta se on, tiedätkö, niin, en mä osaa kuvailla sitä fiilistä, mutta jos oma äiti sanoo mulle, että se häpeää mua, niin se rikkoo ihmistä. Se on se stigma, mikä annetaan ihan niin kuin noissa mielenterveysongelmissakin. Niin, se on sama homma kyllä. Mitä ei ymmärrä, niin sitä pelätään. Niin. Tai vihataan. Kyllä. Mutta tämä tällainen niin nopea poikkeaminen takaisin tähän, että minkälainen ihminen sä oot, niin jos sä niin harrastaa mitään hirveästi muuta kuin päihtelyä, mutta on sun varmaan kiinnostuksen kohteita tavallaan. Että kyllä mä nyt jotain muutakin harrastan kuin päihtymistä, mutta siis mua kiinnostaa, tiedätkö,
auttaa ihmisiä. Esimerkiksi jos mä pystyn auttamaan jollain tavalla ihmisiä, jos mä niin kun, pystyn vaikka kuuntelemaan tai... Se on tärkeä taito nykypäivänä. Koska mun mielestä se niin kun on se, että jos joku haluaa puhua, koska se on niin kun, mun mielestä tosi tärkeää, että niin kun, jos sä vaan kuuntelet, jos jollain on semmoinen vaikka huoli jostain asiasta, jos sä vaan kuuntelet, niin sekin on tosi merkityksellistä. Kyllä, siis se auttaa paljon. Että ja kiitos ja anteeksikin on aika vähän käytettyjä termejä. On. Ja nykyään aika monesti ihmiset, kun ne juttelee toisilleen, niin ne ei edes kuuntele, vaan ne odottaa sitä omaa vuoroaan puhua. Niin, ei ne oikeasti kuuntele. Tai sitten ne on vaan silleen, niin kuin, tiedätkö, oman pään sisällä kelailee jotain omia juttuja silleen, anteeksi, mitä sanoit? Sori, meni vähän ohi. Joo, sitten päästään päihteisiin. Tästä mielenterveyspuolesta uudelleen aina pyörii ympyrä. Joo. Niin, voitko kertoa tavallaan nyt, että miten tavallaan, että miksi sä aloitit päihteiden käytön? Se on just alkoholi. Että, niin mä tiedän itse, miksi mä aloitin juomaan ja miksi mä tämmöiset asiat. Se oli tiedätkö teininä semmoinen juttu, mitä yläasteella oli ehkä joku 13, kun mä aloitin dokaamaan, niin silloin se oli vaan semmoinen, että tiedätkö piti, tai siis kaikki kokeili sitä. Niin kyllä raadin kaikki nuoret. Niin. Mutta siis niin kun, nämä muut päihteet, niin ehkä se oli vaan just se sama. Joo. Uuden hakemista, niin. kokemuksen hakemista. Siis mä halusin tai sitten vaan kun kaikki muut käyttää, niin miksi minäkin? Niin, ehkä se on vaan silleen, niin kuin, että joo, kokeilenpa nyt, koska mitä mä nyt olen kokeillut kaikkia näitä päihteitä, niin en mä välttämättä, niin kuin sanotaanko vaikka esimerkiksi jotain happoja tai LSDtä, niin voisin valita sen seuran tai paikan ehkä paremmin. Joo, kyllä se on tosi tärkeää, että niin kuin mä itse koen psykedeelit aivan mielettömän mahtavana lääkkeenä mielenterveysongelmiin, jos sen kestää. Mutta tässä pitää muistaa se, että jos on vaara psykoosiin, hyvät kuulijat, eli teillä on skitsofrenia todettu tai joku vastaava, älkää missään nimessä kokeiko psykedeelejä. Niin. Jos on pakko jotain, niin käyttäkää vaikka jotain stimulantteja tai jotain muuta. Kannabiksesta sanotaan, että se on vaaraton päihde, mutta käykää kysymässä noita sairaanhoitajilta, että ketkä niitä psykooseja eniten saa tuolla hoidossa. Ja, mutta se olisi niin kuin yleinen myös tämä väärinkäsitys, että kannabis tai psykedeelit aiheuttaa sitä skitsofreniaa, mutta se on, että se laukaisee sulla niin kuin piilossa olevan sairauden. Niin, jos sulla on, tiedätkö, mielen päällä jotain semmoista paskaa, sanotaanko näin, että mun mielestä sä voit käyttää pilveä tai LSDtä tai vittu sieniä tai mitä näitä. Jos sulla ei ole, niin kuin, tiedätkö, tai jos sulla vaikka olisikin mielen päällä jotain, niin. Mutta jos sä oot oikeassa seurassa, että sä pystyt käsittelemään ne, juuri näin. sit se on niinku ok, mutta sano, jos sä oot vittu jossain baarissa ja vittu reiveissä, oi saatana, ei. Joo, mä oon pari kertaa vetänyt näitä psykedeelejä julkisella paikalla. 3. kerta riitti. Se oli aina silleen, että koska siinä tulee, niin sä imet niitä viboja, sä ymmärrät kaikki ne vibat sun ympärillä. Jos mistään tulee yhtään negatiivista vibaa, niin sun ilta on pilalla. Ja se koko vitun trippi on pilalla. Ja se koko trippi on pilalla ja sitten se saattaa olla jopa traumaattista. Niin kyllä, totta kai. Ja me tehtiin kerran silleen tymästi, että vedettiin 5 grammaa sieniä ja lähdettiin lintsin laitteisiin. Se ei ollut mukava kokemus ollenkaan, voi kertoa. Vittu. Mä olin niin kova pakokauhu koko ajan, mutta silti piti mennä niihin laitteisiin, vittu. Ei, mä en ymmärrä mitä vittua. Mulla se on lähinnä aina ollut sitä, että kun mulla on paranoiatkin välillä päällä, niin mä saatan lähteä ihan niin kuin itseni kiusaksi tonne siedätyshoitoon. Tonne keskelle ihmisvilinää. Mitään hyvähän se ei välttämättä saa. Toi on mun mielestä niinku ihan väärä. Tiedätkö, mä oon käyttänyt kuitenkin päihteitä jonkun aikaa, niin mä oon loppupeleissä niinku ollut silleen aika kyllästynyt siihen, että kun äiti kyselee multa jotain. Loppupeleissä mä kerron äitille, että niinku mä käytän ja mitä mä käytän. Avauduit. Niin, en mä jaksanut, tiedätkö, mutta mä en ikinä pystyisi kuvittelemaankaan, että mä pystyisin kertoa mun isälle, koska mulla on vähän semmoista hankalat välit sen kanssa, niin ei. Perhe on pahin. Mulla on yksi semmoinen ominaisuus, minkä takia näkyy, että on käyttäjä. En sano siitä sen enempää, koska
Kaikki tietää varmasti mistä puhun. Joo, no kyllä mullakin on ollut silleen, niin kuin sanotaanko näin, että mummo oli kerran, kun mä menin käymään siellä, niin se oli vaan, älä enää laihduta. Mä olin silleen, niin kuin, että näytääkö mä niin? Mulla oli mä en muista tästä kuinka monta vuotta, faija oli elossa vielä, mutta yksi joulu, mä just vedin sitä rumpekoulia sen 0,7 56 volttista rommia, ja sitten mä päätin lähteä avautuu vähän porukoille itsestäni asioita, mitä ne ei tiennyt. Ja kerroin muun muassa, että hei, mulla on kaksisuuntainen mielenhäiriö ja mä olin vähän kauhuissa ja ne sain silloin tietää, että sitä liikkuu suvussa. Oli silleen, olisi ollut kiva tietää tollanen. Ja sitten mä kerroin niin kuin aika pitkälti kaikki päihteet, mitä mä oon käyttänyt sun muuta. Ja niin kuin korjasin vanhempien niin kuin väärinkäsityksiä asioista. Koska esimerkiksi mun mutsi luuli, että jos sä poltat kannabista, niin sä luulet, että olisi appelsiin, kun kuoria itsesi. Ja mä vaan sanoin, että samaa kerrottiin meillekin koulussa, mutta LSDstä. Että noin näitä perusvalistusjuttuja pelotellaan. Ja mun mielestä porttihuumeteoria menee just sitä kautta, että tuo on peloteltu asioilla jossain koulussa sun muuta. Ja sit sä kokeilet ja sit se ei olekaan niin pahaa. Niin sitten tulee se kyseenalaisuus, että mikä kaikki ei muu. mennytkään näin? Niin, mikä muu on myös sitten paskapuhetta. Mä muistan, mä olin yläasteella, niin meille tuli tämmönen huumevalistussessari. Me kaikki oltiin, tiedätkö, mikä tää nyt on? Siinä vitun liikuntasalissa. Auditorium vai? Joo. Sitten siinä oli tämmönen vanki. Tuli kertoa jostain vittu vankilasta, että hei, ei kannata kokeilla huumeita, vittu se johtaa tähän ja tähän. Mut oikeesti, vittu, pitäisikö vähän niinku hommata ihmisiä tälle nykyaikakaudelle, että et sä vittu hommaa jostain saatanan vankilasta jotain vankia kertomaan lapsille, että hei, tämmöstä ja tämmöstä. Minä olen vittu puukottanut, vittu. Mikä on johtanut siihen puukotukseen? Minkä takia sä oot tehnyt tälleen? Koska tuskin kukaan ekaa kertaa käyttänyt jotain kannabista polttanut. Tuskin se menee silleen. Niin, Siinä kuole vittu. Minä poltin just yhden kannabis-jointin vittu. Kuole. Joo, eikä kannabispiikki voi tappaa. Mutta mitäs sitten niinku vaikutuksia sulla on tuossa päihteidenkäytössä ollut elämään? Onko sulla niinku ollut sellaisia tulohaasteita? No, totta kai helvetti on tullut haasteita, koska se vaikuttaa lähinnä mielenterveyteen. On silleen, niin, että joo, pitäisi vaikka mennä hoitamaan jotain asioita. Sitten on silleen, en mä jaksa tänään, mä jään makaamaan tähän sohvalle, hoidan sen huomenna. Sitten se onkin mennyt viikko siitä. Joo. Heti huomenna. Niin. Heti huomenna, kyllä. Ja niin kun kaikkeen tämmöiseen, mihinkä niin kun voi kuvitella, että mihin se voi vaikuttaa. Se on se niin kun vastus siinä, että vaikka niinku kannabistakin polttas, niin sekin voi vaikuttaa siihen. Silleen lähempä nyt vittu. No, tääkin on hyvä esimerkki. Poltin mun eksän kanssa. Mentiin aina niin kun kämpältä piti lähteä. Me ei voitu polttaa siinä niin kun kämpän sisällä, niin me lähdettiin pidemmälle matkalle. Sitten poltettiin yhdellä kalliolla. Niin kun mä oltiin poltettu se fucking jointti siinä, niin koitin lähteä siitä pois, oli pimeätä ja näin. Niin mä kaaduin ja sit mulla sattuu vittu selkärankaa ja ai, et sä nyt voi mennä minnekään sairaalaan siihen. Sattuu ihan vitusti. Et sä voi mennä sairaalaan ja minä oon vielä semmonen ihminen, että minä en lähde helposti sairaalaan. Joo. Ennen kuin pää on kainalossa. Niin, tyyliin. Niin. Ei, älkää käyttäkö huumeita. Älkää käyttäkö huumeita, nimenomaan. Ja sitten teitä, onko sulla tullut poliisin kanssa juttuja? Ei lähes ikinä. Yhden kerran on ehkä niinku ollut semmoinen, että tilanne päällä. joo, on ollut, tai no en mä tiedä yhden kerran, muutamia kertoja, mutta ei ole niinku, yksi kerta olin jossain ihme amfetamiinipsykoosissa, niin mä vaan juoksin siellä pihalla. Ja Stimulanttipsykoosi. Niin, anteeksi, stimulanttipsykoosissa. Niin juoksin siellä pihalla, kun olin vaan jossain, tiedätkö, niin kuin valvonut liian monta päivää. Että nuoret, jos te haluatte käyttää amfetamiinia, niin älkää valvoko liian monta päivää, kun sitten vittu pää hajoaa tai näin, mutta älkää käyttäkö ollenkaan. Älkää aloittako käyttämään, koska se myös hyvin helposti lipsuu siihen, että no mä otan vielä vähän lisää, ja sä huomaatkin, että mä oon valvonut vittu 3 päivää. Niin, mä menen 3 päivää. Meillähän tässä on niinku maanikkoina
tuon Spektrin kanssa on just se ongelma, että kun mania valvottaa itsessään ja minulla on vielä skitsofreenisia oireita, se valvottaa ja jos mä vedän vielä metamfetamiini tai amfetamiini, niin valvot entistä enemmän. Kyllä. Ja mulla oli se 6 päivää oli muussa raja ja sitten niin kuin napsahti päässä. Ja... Mulla oli just 8 päivää tuli pisin tuossa hetki sitten. Joo. Ja kyllä, mulla, mä muistan, sä olit ihan vitun paskana. Mulla oli vittu 5 kuukautta meni silleen niin vauhin kanssa, että mä nukuin 1-2 kertaa viikossa 5 kuukautta. Ja sitten tuli stoppi tossa, oli pakko lopettaa ja lähdin tonne äiteen hoiviin, niin mä olin sitten kuukauden selvinpäin ja sitten nukuin sen koko ajan niin kuin oikeastaan, että ei niin kuin mennyt hereillä enää pysyä. Mä valvoin tässä vähän aikaa sitten niin 3 päivää, mutta se oli vaan niin jotain, mä näin jotain ihan vitun ihme paskaa, kuulin jotain ihan ihme paskaa, mutta niin kuin, siis en mä ton sairauden kautta takia, tiedätkö, uskolla, koska mä sairastan sitä epilepsiaa, niin mua pelottaa se nykyään, että jos mä saan vaikka kotona, jos mä valvon siellä kotona yksin, jos mä saan epilepsiakohtauksen, niin. Ja sit mä vittu isken vaikka pään johonkin pöydän laitaan. Se on herkivaarallista. Niinku, mikä tää on, aivon sisään verenvuoto tai tämmönen, niin mistä mä tiedän siitä, kuolen sinne ja mistä mä tiedän kuka soittaa mulle, milloin soittaa ja niin mä oon maannut siellä vittu viikkoja kuolleena. Niin esimerkiksi, että niinku, toi on niinku hyvin pelottava sen takia mä oonkin ajatellut sillä, että jos mä käytän amfetamiiniä, niin mä valvon sen yhden yön ja sitten nukkumaan keinolla millä hyvänsä. Mulla on sama homma, että jos mä vedän amfetamiinia, niin mä sen 1 yön yleensä just valvon. Ehkä 2, jos mulla on tossa, niin kuin sanotaan, mania päällä ja hyvä buugi. Silleen. Mulla se jostain syystä, vaikka mä voisin nukkua, niin mulla tulee se joku vitun tarve, että mä en halua nukkua. Mutta se johtuu jo lapsuudesta asti. Mä oon ollut yöihminen ja valveilla, niin kuin lapsuudessakin valveilla päiviä. Vaikka mulla ei tätä sairautta vielä silloin ollutkaan, mutta mulla niin kuin valvominen on semmoinen, tavallaan mun elinehto, se on mun luonteenpiirre. Mä tykkään valvoa. Mutta jos en ole käyttänyt päihteitä ja valvon silloin mä en tykkää valvoa. Koska se on väkinäistä semmoista niinku, se sairaus estää mua nukkumasta, mutta jos vaikka amfetamiini estää mua nukkumasta, mulla on hyvä meininki. Drive päällä. Kyllä. Mutta mä oon huomannut sen, että jos en tiedä miten paljon mä oon loppupeleissä tänään esimerkiksi, tai mulla on vetänyt sitä amfetamiinia, käyttänyt amfetamiinia, niin onko se loppupeleissä, vaikuttaako se vaan luuleeko että se vaikuttaa niin paljon, koska jos sä vetäisit vaikka 1 gramman niin 1 yön aikana, niin sehän riippuu sen tasosta, sen laadusta. Niin, mutta jos ihan sama, vaikka se olisi niinku ihan vitun hyvä laatusta, mutta jos sä vedät ekan kerran vaikka jotain, mitä tää nyt on, anteeksi en tiedä, vittu 0,2 ja sen jälkeen sä koet sen saatanan, mikä tää nyt? Euforia. Niin, ja sitten hyvä, jos on hyvää, niin sitten tyyliin menee 2 tuntia vaikka, että sä otat seuraavan, niin sulla on vaan se muistikuva, niin ei se välttämättä, en mä tiedä, en mä osaa selittää. Mulla on tässä niinku viime aikoina sellaisia vähän pidempiä jaksoja, että on saattanut, niin kuin sanotaan, että viimeksi ollut niin 4-5 viikkoa joka päivä vedin niinku amfetamiinia ja silloin kun kävin ostamassa sitä, mulla oli niinku tolet niinku nollissa, niin ekat ne pari päivää oli tosi hauskaa, koska oli taas niinku vähän niinku uudelleen kokeilla sitä niinku alusta lähtien ja meni hirveän lujaa ja sain kaikkea paljon aikaisiksi, mutta sitten kun sitä jatkaa sitä vetämistä, no se on vähän... Se on itselleen valehtelua. Se on itselleen valehtelua. Se on vähän samaa, että ne on alkoholistina. Kyllä mä nyt 1 viivan voi vielä ottaa. Niin, ja vähän nyt alkoholistina, että se niinku tissuttelee, että sä juot sen päivässä sen pari bissejä, vaikka ei tee yhtään mitään. Mutta sitten sä kuitenkin teet sen ihan vaan jotenkin toivoaksesi, että siitä tulisi jotain. Mutta sehän siinä onkin, jos sä koitat valehdella itselle. Se on sama kuin sä joisit 1 bissen. Mä oon aina tälleen niin kun sanonut itselle, että jos mä oon niin kun edellisenä iltana ollut bilettämässä heittomerkeissä, niin jos mä en ota sitä silloin ennen kuin mä menen nukkumaan, että jos mä oon nukkunut, niin kuin sanotaanko vaikka 4 tuntia, ja sitten mä otan niin kun silloin kun mä herään, niin sen vitun viimeisen linkun. Ei se toimi enää. Ei niin. Se on ihan fakta mulla. Mulla on joku semmoinen häiriö päässä, että aina kun mä menen nukkumaan, mulla on vielä amfetamiini lautasella tai ihan missä vaan taskussa. Mä otan sen viimeisen viivan just ennen kuin mä menen nukkumaan. Ja sitten mä saatan saada unta. Mutta sitten
Niin, en tiedä. Kyllä Jotain itse Mut iho. koet sä sen, että niinku, et jos sä oot edellisenä iltana ollut bilettämässä, En mä nykyään biletä oikeastaan, mut on siis koti-iltoja. kyllä sä tiedät, mitä mä tarkoitan. radalla niin sanotusti. Niin. Niin jos sä oot nukkunut sanotaanko vaikka 7 tuntia ja sit sä lähet, niin koet sä, että se toimii samalla tavalla? Ei se yleensä Koska ei se mulla toimi Kyllä se- ainakaan, koska se on tavallaan niinku siellä verenkierrossa niin, vielä. se on Ei se piristävänä välttämättä toimi, mutta mulla se toimii jotenkin, mä osaan selittää sille, ei semmoista euforiaa, mutta Se on- semmoinen mikä tää on? hyvän mielen tunne tulee. Ootas nyt, mikä tää on? Placebo-efekti. Niin, placebo, kyllä. Niin sä luulet, että se toimii. Ja Niin. se toimii sen takia. Ja, tai sit sä jatkat sitä, kun sä niinku luulet, että jos mä vielä otan vähän lisää, niin ehkä sitten. Niin. Kokeillaan vielä tää laini. Niin, kokeillaan Pitäisikö? tällainen. Että kyllä sitä tästä Ei, mutta teki. se on vähän semmoinen niin. placebo-efekti. Joo. Ei, Kyllä. ei se toimi silleen, niin kuin, että jos sä oot 3 päivää käyttämättä ja sit sä otat, kun sitä ei ole sulla yhtään enää verenkierrossa, niin kyllä se toimii ihan eri tavalla. Kyllä. Tai minä olen ainakin. Mulla on jostain syystä kaikkien päihteiden osalta, mitä mä oon käynyt niin kuin ihan kaikki tutkarit ja heroinit ja kaikki läpi. Oletko kokeillut heroinia? No, monestikin. Niin. Mutta mä en ole koskaan jäänyt siihen koukkuun, mikä on jännä. Ja mulla oli opioidilääkitykset selkäkipuihin vuoden ajan. Buprenorfiini eli Subutex, mutta se ei ollut Subutex nimellä, se oli laastari Norspan. Vittu mun tekis Ja mieli vetää sitten sua turpaan. Tramaleita 200 4 päivässä selkäkipuihin. Mä lopetin ne seinään eikä tullut mitään leffoa eikä mitään. Joo. Mutta sä oot kyllä aika tommonen, niinku, sulla on joku tämmönen Ozzy Osbourne, Keith Richards Joo, mä en tiedä, setti. miten mun elimistö suodattaa ne silleen, että niistä ei tule mitään. Niin, Mulla ei ole koskaan tullut alkoholista eikä mistään esimerkiksi henkisiä ongelmia. joo. Ai ei. Ei. Siis semmosia, tiedätkö, niinku krapulaoloja henkisiä tai tämmösiä, koskaan tullut mitään itse syyllistäviä juttuja tai mitään morkkista tai mitään. Ei ikinä. Sitä mä ihmettelen, mistä tää johtuu, kun kaikki muut ympärillä kaatuu siihen. Mulla käy sillä, niinku, että tosiaan se tissut tulee mulla se probleema, mutta mä pysyn kaukana nykyään kirkkaista, koska joo, niistä tulee känniä, mutta sit musta tulee tosi surumielinen ja sit mä lähettän kavereille äänenviestejä, missä mä laulan surullisena itkien jotain, tiedätkö, suruvirsiä tyyliin. Mutta oletko joutunut ongelmiin, kuten vankila tai rikossyytteitä? Niin, Meistä ei kukaan ole. meistä ei kukaan. Mä oon niistä Ai ei. Poliisin kanssa on joskus ollut vähän kränää, mutta puhumalla on selvinnyt. No niin, seuraava Seuraava. No niin. Nousut ja laskut. Kyllä. Tarkastellaan vähän päihteiden käytön huuman vetovoimaa ratkaisevia hetkiä, jotka johtuvat avun hakemiseen, eli vaikka katkolle tai muuta vastaavaa. Lääkärin vastaanotolle, että haluaisin lopettaa tai mitä tällaisia nyt tulee mieleen. Että ootko käynyt Ai onks mä... katkolla? Ei, mä en oo käynyt ikinä, tiedätkö, niinku on... Terapeutilla puhumassa näistä tai mitään. En oo joo. niistäkään, en oo sitäkään. Mua ihmetyttää, että niinku on, miten en oo päätynyt siihen. On kyllä tehnyt mieli, mutta niinku... Ei, en oo. Nykyään tuostahan puhutaan, että on vaikea saada sitä oikeaa Herra apua. Jumala, sitä on ihan helvetin vaikea. Sitten on miltei mahdoton, siis Suomessa on todella perseellään mielenterveyspalvelut ja Rempallaan. rempallaan ja sitten varsinkin jos sulla on siellä se H-leima, että sä oot kakkosluokan kansalainen ja suojat mitä Riippuu lääkäristä ja hoitajista. Se Jotkut on ymmärtäväisiä. Jotkut ymmärtäisiä, mutta niin kuin suurimmalla osalla on sitten tavallaan se näkemys, että kaikki sun ongelmat johtuu päihteistä. Kyllä. Kerran mä olin tuolla, mikä tää nyt on, anteeksi sanon, tai no sanotaanko tuolla päivystyksessä mun läheinen ihminen oli päätynyt sinne, koska hän oli ehkä niin kuin nauttinut liikaa päihteitä, niin odotin sitten siinä odotustilassa ja sitten siellä oli semmoinen perhe isona porukoineen odottamassa, niin sitten se yksi niistä vanhemmista siellä valitti, että vittu, joutuuko täällä odottamaan näin kauan, kuka tuo mulle piriä tänne? Oli vaan silleen, että ei vittu, se on vanhin niistä vitun ihmisistä. Kyllä. Mutta no just on, että mä tosiaan olin katkolla. No mutta se on vanhempi, se tietää mitä se tekee. Niin, Joo. mutta silleen kattoo saatana meitä. Joo, Ei vittu, me ollaan niin paljon nuorempia, että pitäisi niinku oikeesti, no, ne on niitä vanhimpia ja ne tietää, mistä ne puhuu. Ne tietää, ne on niin monta vuotta Ne tietää käytänyt. sitä hyvästä. No ollaanhan tietää mekin keskiään kynnyksellä jo. On, mutta se Ei me oltu niin vanhoja kuin se, ne tietää. Niin ei, Niinku, mut ne siis tietää, nykyään. mikä on hyvää. Joo, ja siis niin mä olin katkolla ja se oli hyvä kokemus sinänsä, vaikka oli perseestä,
Mutta sielläkin oli yksi tyyppi, semmoinen vanhempi jäbä, niin se oli varmaan 80. Kaikki hampaat puuttuu, kaikki tämmöiset vastaavat. Leikot sulannut suusta. Leikot sulannut suusta ja se vaan sanoi, että niin kuin Spektri, että älä tee niitä virheitä, mitä mä olen tehnyt, että lopeta toi. Niin tee miten minä teen, äläkä miten se meni? Tee niin kuin minä sanon, äläkä miten minä teen. Juuri näin. Kyllä. No, mitäs teidän ihmissuhteisiin tai henkilökohtaisiin suhteisiin muiden ihmisten nähden on? Onko tullut sanomista esimerkiksi? On tullut sanomista ihan vitusti ja sanotaanko näin, että jos yhden asian pystyn muille sanomaan tämän podcastin välityksellä, niin pitäkää huolta ainakin perheestä, ystävistä. Älkää antako, vaikka se on niin kuin mahdotonta, niin kuin jos te käytätte päihteitä silleen niin kuin päivittäin ja siitä tulee teille ongelma, niin Herra Jumala, minä olen vittu pussut kaikki minun ihmissuhteet sillä tavalla, koska minä olen käyttänyt päihteitä, mitä minä kadun kaikista eniten. En edes kadu sitä, että mä oon käyttänyt niitä päihteitä, vaan se, että minkälainen susta on tullut niissä? Kyllä. Minusta on tullut ihan semmonen, että minkälainen minä oikeasti olen. Mä oon antanut ihan helvetin väärän kuvan minusta itsestäni. Mä oon vittu raivonnut, huutanut. Ei siis, mä en halua niin kuin edes... Se on tuo niitä sun pimeitä puolia esille. Siis ei se olisi pimeitä puolia, vaan niin kuin, se on, niin kuin sanotaanko, niitä traumaattisia puolia. Sen takia mä oon käyttäytynyt sillä tavalla. Joo. Että kun mua on pelottanut, että mua kohtaan tullaan niin kuin käyttäytymään sillä tavalla. Joo. Niin se on... älkää käyttäkö päihteitä. Tai älkää aloittako. Niin, älkää aloittako. Ette menetä oikeasti yhtään mitään. Nimenomaan. Muuta kuin sen euforian ja se on vaan sen yhden kerran. Niin, se on iso hinta siitä, että jäätte koukkuun. Kyllä, ja kaikki jää koukkuun. Ja se on vaan sen yhden kerran. Niin. Kaikilla on joku kompastuskivi. Siis, jos käytät kaikki päihdekirjon läpi, niin varmasti johonkin jäät koukkuun. Kyllä. Ja se voi olla vaikka shoppailu tai ihan ihan mikä tahansa. Niin kuin yksi eräs henkilö sanoi, että addiktioiden määrä on vakio. Eli jos luovut yhdestä addiktiosta, tulee toinen addiktio tilalle. Kyllä. Esimerkiksi jos minä nyt luovun alkoholista, mä vähän veikkaan, että niin kuin nyt energiajuomat on tullut semmoiseksi noussut, että niitä. No mutta yksi henkilö sanoi mulle, että kun se lopetti amfetamiinin käytön, niin se rupesi juomaan Pepsi Maxia hullun. Joo. Niin, addiktion määrä on vakio. Se vaan vaihtuu. Jep. Vaihtaa hiippakuntaa. Joo. Ja kokemukset julkiselta puolelta, niin puhutaan nyt terveydenhuollosta. Voidaanhan tässä puhua yksityisistäkin, jos on siellä käynyt. Onko ollut katkolla kukaan teistä? Minä olen kerran. Mä oon ollut myös kerran. Mä en ollut ikinä katkolla, enkä ole ollut suljetulla, enkä... Niin kuin... No suljetulla on ollut muutaman kerran. Voin kertoa, että ei ole hauska paikka ollenkaan. Oletko sä ollut tuolla niin mielenterveyspiirin puolella sitten niin ollenkaan? Että... En ole ollut missään tommosessa. Sä oot niin säästynyt. Sä oot säästynyt siltä paskalta, mikä se Mä mylly oon käsitellyt nuo asiat niin kuin oman pään sisällä. Että, no, mutta se ei nyt välttämättä ole hyvä, mutta en ole ollut missään tommosessa. Kyllä. Mä voin sen kyllä sanoa, että jos niinku on tuommoista niinku vyyhtiä sisällä, mitä välttämättä saa purettua, niin mulla on auttanut aivan helvetisti päiväkirjan kirjoittaminen. Niin, ei ole kokemuksia suljetulta. Mä oon varmaan ainoa, kello on kokemuksia suljetulta. Ja voin sanoa, että se ei ole semmoinen paikka, minne haluaa lähetteellä M3, eli pakkohoito. Sulla ei ole mitään, oikeastaan vähän niin kuin vankila, mutta saat niin kuin kävellä omasta huoneestasi pois loungeen tai lukemaan kirjoja tai syömään niin kuin yhteisiin tiloihin ja tolleen kävellä siellä tiloissa niin kuin haluat. Taas vankilassa joutuu olemaan siellä suljettuna sinne häkkiin. Mutta sulla ei niinku ole mitään oikeuksia oikeastaan siellä. Ja sit ei siellä ole mitään tekemistä muuta kuin katsoa telkkaria, mutta sen verran voi sanoa, että jos olet psykoosissa siellä, niin kyllä se aika kuluu, kun sä hiippailet etsimässä jotain mikkejä siellä tai jotain tällaista. En mä tiedä, onko tää niinku, en mä tiedä, oliko mun ex-poikaystävä silloin katkolla. Mutta se oli tässä Helsingissä silleen, että mikä siellä nyt on tää Aurora. Niin siellä. Mä olin mun kaverin kanssa tuolla, mikä tää nyt on, silloin syyskuussa se... Sienestä. Ei, kun silloin oli siellä
mikä Töölönlahden ympärillä, Niin. se vittu, siellä on niitä vitun valoja. Niin on. Miksi mä en muista nyt sitä, mikä se on. Eikö se ole joku valosrouva? Joo, joku semmonen, niin sitten mulle tulee soitto. Taiteilijoita tai joku. Joku semmonen, ja että tulee soitto sieltä, että mun poikaystävä on yrittänyt tappaa itsensä. Mä olin vaan, että mitä vittua, se oli tietysti tehnyt silleen hammasharjasta silleen laittanut siihen ja yrittänyt tappaa itsensä. Niin, Mä teloittanut, olin joo. niinku, että mitä vittua oikeasti. Silleen niinku, ei ole hyviä niinku kokemuksia tommoset, vaikka en ole itse ollutkaan millään suljetulla, mutta Herran Jumala, tiedätkö, miten niinku ihminen voi olla niin sekaisin. Mä olin vaan silleen, että mun tekisi mieli mennä hakemaan se ihminen sieltä ja vittu puristaa se. Mutta se on parempi olla siellä valvotussa oloissa. Siis totta Niinpä. kai, en mä sitä tarkoita, mutta niin kun, Koska jos sä oot psykoosissa, niin ei todellakaan pidä päästä ihmisten ilmoille. ei todellakaan. Mitä vaan voi sattua. Mutta Vaikka se- ne pelkää enemmän teitä, hyvät kuulijat, kuin mitään muuta, mutta silti mieluummin lukkojen taakse. Koska Joten älkää mitä käyttäkö vaan voi huumeita, että niin kun joudutte tommoseen mielentilaan. Niin. Joo, siis niinku, mullakin varmasti on kaikki tämä päihteiden käyttö vuosien varrella pahentanut monta kertaa tätä kaksisuuntaista mielialahäiriötä. Ja Se ruokkii sitä. ne ruokkii sitä. Ja varsinkin niinku, Ikuinen kehä. siitä tulee ikuinen kehä silleen, että tulee niinku mania. Manian aikana sä haluat vetää kaikkia kuosia ja haluat panna kaikkea mahdollista. Ja sitten se putki vaan jatkuu ja jatkuu. Ja sitten kun sä lopetat, niin sitten se romahtaa sinne toiseen ääripäähän ja sitten juodaan, jotta sä sitä paskaa helpottuu sillä tavalla. Ja Niin sä luulet, että se helpottaa. niin se luulee, että se helpottaa, mutta tavallaan, että jos ei ole muita näitä selviytymiskeinoja oppinut, niin sitten sitä mennään sen mukaan, mitä on niin kuin opittuja. Mutta Tarjolla. mäkin tuun alkoholistiperheestä, jossa koskaan ne asioista ei juteltu, vaan ne juotiin pöydän alle. Joten Syvä Mutta hiljaisuus. esimerkiksi tämäkin niin kun, mun ex-poikaystävä, mä en tiedä, niin kun, meillä on yhteisiä ystäviä, niin mitä kaikkea se on kertonut, koska kyllä mullakin on semmoisia hetkiä, että mä en niin kun, muista, mä oon nauttinut jotain, mitä nämä pillerit tätä syötte. Mä olen Bentsut, nauttinut niin alkoholin joskus, kanssa. Joo. niin mulla on saattanut mennä muisti ihan totaalisesti. Joo, siis Mut sitten- bensot ja alkoholi on yleisin syy muistin menetykseen. Niin sitten en mä niinku halua edes kertoa mitä kertoo, mutta mun mielestä se on vaan niinku ihan vitun väärin, jos meillä on yhteisiä ystäviä, että jos se koittaa tiedätkö, dumata mua, että mä en ikinä tekisi sitä sille, että jos meillä on tiedätkö, jotain riitaa, niin, se ei liity mitenkään niinku, tiedätkö, meidän yhteisiin, siis ystäviin. Niin. Se on mun mielestä ihan vitun väärin, koska minä en halua satuttaa vittu ketään. Niin. En minä vois ikinä niinku se, että joo meillä on ollut riitaa, vittu se on paskeja, ja bla bla bla. Se on väärin. se on väärin. Niin, mutta toiset avautuu herkemmin, jos on ollut riitaa jonkun kanssa toisilleen, että haluaa sanoa, päästää sen sydämeltään. Totta kai se on eri asia, mutta siis silleen, niinku, että jos jotkut ihmiset ottaa sen silleen, niinku, että joo mä en halua ikinä enää Niin, nähdä no, mutta tai- se on sitten se hänen syysä, jos se pohjaa vaan siihen yhteen tarinaan, sen näkemyksensä, niin se on hänen syysä, jos ei halua tutustua. Mut hei, Niin. niin, Ja siinä on myös siis että kaikki tunteet on valideja, mutta se on itsestään kiinni, että miten siinä reagoisit tunteeseen. Jokainen olotila on ohi menevää. niin. Kyllä. Mutta esimerkiksi toikin vittu, kun mä jouduin kattelemaan ja kuuntelemaan sitä, kun hän oli siellä Aurorassa. Niin Ei se kiva paikka ole, vaan sanoa. ei, ja Ei mä oo. en oo siitä vittu huudellut kenellekään, paitsi se ihminen, joka oli siinä mun vieressä, joutui kuuntelemaan vittu, minkälaiseen tilaan minä menin siitä. Muodi päällä. Joo, mitäs sitten, onko meillä vielä täällä? On toivo ja tulevaisuus. Mitä odotat, mitä toivot? Eli, Minä ainakin toivon ja mikä tää on, toivon ja että minä ainakin pystyn kuuntelemaan muita ihmisiä, kenellä on niin kuin, jotain tämmöisiä päihdeongelmia. Että jos haluaa puhua, että mä ainakin pystyn kuuntelemaan ja pystyn niin kuin, kertomaan. Samaistumaan jollain tavalla. Koska ei se niin kuin, ainakaan pahaa tee. Ja pystyn sanomaan niin kuin, omat kokemukset. niin. Niin Harvat nykyään hälinässä pystyy kuuntelemaan ketään, Niin. tai riittää aika tai mikään tähän. Mä olin just kysymässä just sulta, että onko sulla itselläsi niitä henkilöitä, kelle sä voit jutella näistä sun ongelmista. Niin kysyykö kukaan sulta, mitä sulle kuuluu? No eipä oikeastaan. Se on just se, niin se surullinen puoli, että Mm. Jep.
Että varsinkin niin kaksumisen kanssa ja päihteiden käytön kanssa, niin mä oon tuhonnut monta kaverisuhdetta ja ihmissuhdetta sun muuta. Että just viime viikolla mä taisin vissiin vetää just viinaa ja bensoja ja sitten niin huomasin vaan aamulla, että oho, pari ihmistä on täysin blokannut mut kaikkialta. Oi ei. Ja Se on se bensot ja viina bensot. lähtee kaikki vittu, moraalia kaikki. kaikki more lähtee ja sä et ole enää kontrolli itsestä, sä oot jotain muuta. Ja... Se on japanilainen liikemies ottaa ohjat susta. niin nimenomaan. Sitten mennään banzai! Täytyy kysyä, että mikä niissä niinku on, kertokaa mulle, mikä niissä on hieno fiilis. Siis kun siinä Et ei ole, mitä te siinäpä se haette? onkin, että siinä ei ole mitään fiilistä, kun se lähtee se kaikki, siis sä menet sekaisin, että se taju mistään mitään. Niin. Sun muisti lähtee, kaikki lähtee. Tavallaan mikä yleensä menee, että okei, sä vedät vähän jotain bissejä tai viinaa tai vastaavaa. Ja sit oot silleen, no mä otan yhden benson silleen, että saa vähän letkeämmän olon. Ja sit Mutta yhtäkkiä Onko on sulla levy. semmoinen rennompi olo vai mikä siinä Joo. Siinä tulee se rennompi olo, mutta sitten koska sä oot, niin kuin, että sä oot kännissä valmiiksi, sä oot ottanut bensoa, vaikuttaa sun muistiin, niin sit sä oot, et muistat milloin sä oot viimeksi ottanut bensoa, niin hei mä nappaan toisen vielä. Ja sitten yhtäkkiä... Sitten yhtäkkiä onkin muisti katki ja herät aurorosta. Niin, niin huomaat, että hei, mä näköjään vedin 3 levyä lolea tuossa viime yönä. Että... Mutta täytyy sanoa itse, mitä on amfetamiini nautiskellut. Niin. Ja täytyy sanoa Nautiskellut. koska mä mieluummin käytän amfetamiinia kuin alkoholia, koska silloin mä pysyn niinku järki päässä. Joo. Koska mä oon muutamia kertoja kokeillut näitä pillereitä, mistä te puhutte. No amfetamiinista Ja mulla on just silloin lähtenyt muisti, mutta en mä haluu. Mä mieluummin nautin pelkkää amfetamiinia ja ehkä muutaman kaljan. No, täytyy sen verran sanoa, että päihdemaailmasta, mitä on huomannut, niin amfetamiinin käyttäjät ei yleisesti ole mitenkään niinku semmosia, niinku, ne on niitä vähiten sekavia tai idiootteja ihmisiä käytökseltään. Joo. Niillä pysyy se fokus. Mulla Paitsi joillakin, jos valvoo liian pitkään, niin sitten... Mulla olisi tavallaan toi mun bensojen käyttö on lähinnä siitä, että mä niinku katkolla huomasin, kuinka ne helpotti just näistä niinku refloista ylipääsyä. Ja mä oon onnistunut niinku just lopettamaan, no nyt on niinku nuuskan taas onnistunut lopettamaan, nikotiinin lopettamaan bensoavulla sekä sen tissuttelun. Ja kohta tulee taas uusi vakio, joku aktiokohde. Niin, katsotaan, sitten tulee joku pornoaddiktio tai joku vastaava ja katsotaan mihin mennään Runkkaat seuraavaksi. jossain puskassa, niin kuin mun eksä oli silleen, mistä sä kuulit, että mä runkkasin tuolla puskassa? Mä, että en mä kuullutkaan ennen kuin sä kerroit mulle, mitä vittua. Kyllä. Joo. Joo. Niin. Joo, positiiviseen nuottiin. Mitä positiivista sanottavaa on? Niin, onko sulla mitään semmoista niinku hyvää muistoa, mikä tuo iloa silloin? Että niinku, Päihteisiin tai ei päihteisiin? Mulla on aika montakin hyvää muistoa, mikä No, tuolla ja semmoinen päällimmäinen. on, Niin. niin kuin pitää miettiä. Päällimmäinen asia. Mä en tiedä, liittyykö, onko tässä nyt niinku ihan mikä tahansa päihde? Ihan mikä Ihan mikä tahansa. Ai että. Mitä mieleen tulee? Vaikka koiran pennut tai niinku. Mä olin mun eksän kanssa mun Enon ja hänen vaimonsa mökillä ja sitten me oltiin siellä saunassa. Ja sitten hän kosi mua. Se on niinku maailman ihanin muisto. Varmasti. Ai että. Siinä tuntee itsensä erityisesti. Ja sitten mun Eno tuli avaamaan se oven, se oli silleen niinku, että mitä vittua, se luuli, että me pannaan siellä. Joo. Ja sitten se pisti äkkiä se oven kiinni ja mä tyyliin itken siellä. Mä olin silleen, että ei vittu oikeasti. Jep. Ja sitten se päättyi kumminkin se, niin kun, kun me oltiin yhdessä, niin se päättyi semmoisen hullun riitaan, että hän heitti sen kihlasormuksen saatana sieltä kämpästä, missä me asuttiin ratikkiskoille, koska hän oli vihainen mulle. Mä olin silleen, että ei. No, mä oon tämmönen temperamenttinen ihminen, että... Ja hänkin on, jos sä oot... No kyllä sä oot hänet tavannut, mutta ei tästä sen enempää. Mulla tulee semmoinen läppä taas liittyy päihteisiin ja niiden aiheuttamiin naurukohtauksiin, koska viime yönä päätin vahingossa ottaa vähän liikaa ketamiinia, niin mä kuvittelin, että mun kämppä on avaruusalus ja mä pyörin täällä vittu ihan muina miehinä, mulla ei mitään hajua missä mä oon ja tää näytti koko kämppä näytti siltä, että on kuin varastorakennus. Se on koko päivän naurannut silleen, missä vittu avaruusaluksessa mä oon luullut olevan.
Mulla ehkä niinku parhaat muistot, mitä mulla on tämmöisiä, niin ne liittyy lemmikkeihin. Et niinku, Ne on hyvä joo. et mulla on ollut monta koiraa ja niinku kaikista niistä on ihania. Monta yhteisö. Siis ootahan, mulla on ollut 5 tai 6 koiraa. Joo. Silleen, niinku, et, Kyllä. ja, Se on vaan harmi, että ne kuolee sua ennen. Joo, ja sitten edellisen eksä pölli ja ghostas mut. Joo, mutta ei, yksi eksä, kenen kanssa oltiin yhdessä ja oltiin hommattu yhdessä koira ja oltiin sovittu niinku yhteishuoltajuutta, että niinku vuoroviikoin tyylein. Mutta se on aina vaikeaa tuommoinen, tiedätkö, mä tiedän, koska mullakin on ollut samantapainen tilanne, mutta ei se aina pääty silleen niin kuin haluaisi. Mikä tässä maailmassa menee niin kuin haluaa. niinpä. Ei mikään. Paitsi jos on rikas. Niin. Se nostaa rahalla Se sen, kenellä mitä on haluaa. kulta tekee ne säännöt. Juuri näin, Niin kultainen siellä. sääntö. Mä haluan vaan tuoda näkemykseni ilmi ja niin kuin, Itse asiassa just tässä vielä ennen kuin lopetetaan, niin sulla on varmaan ehkä niinku, naispuolisen henkilönä on niinku, enemmän ehkä jaettavaa kuin meillä karskeilla miehillä. Et sulla on varmasti ollut myös tämmöisiä, no sanotaan, ei iloisia muistoja, vaan niinku tämmöisiä kuumottavia hetkiä. kyllä niitä on todella paljon. Mä en edes, niin kuin, tuntuu, että mä en edes haluaisi kertoa, mutta voisin kertoa, koska en mä tiedä, oppisiko ihmiset. Mä sanoisin, että se voisi antaa perspektiivi niille, jotka silleen just pohtii päihteiden käyttöä sun muuta. Ja siinä vaiheessa, kun on jäänyt addiktiksi, niin minkälaisia tilanteita saattaa joutua. Pitäkää ainakin siitä huoli, että maksatte vuokra ja niin kuin, säästäkää ruokaa rahaa. Se on tärkeää. Niin, se on se tärkeä. Vittu. Mullakin on niinku, muutama tämmönen tuttava, en sanoisi enää kaveriksi tai ystäväksi, kun ne on rottaillut niin helvetin paljon. Mutta viimeksi kun kävin kylässä, niin niillä ei ollut edes sähköjä. Et niillä meni tuolta postiluukun kautta jatkojohto rappukäytävä Roikka. meiningin. Kunhan teillä on koti ainakin. Kun on koti, niinku, Tai kattopään päällä. niin katto pään päällä, kun on silleen niin nämä perusjutut, eli on katto pään päällä, on sähköt ja On ruokaa, sen verran, ruokaa. että pysyy henkissä. Niin silloin on asiat tosi hyvin. Ja siinä, Paremmin kuin suurimmalla osalla maailmasta. niin, kyllä. Ja siinä vaiheessa, kun menee sitten noihin päihteisiin pahasti, ja mä tunnen monia, ketkä on siinä niin kuin loukussa, että ne ei edes pääse irti siitä, ja kaikki niiden rahat menee päihteisiin, kaikki niiden aika menee sen säätämiseen, että ne saa niitä päihteitä, ja sitten ne kusettaa. Kierre. Ikuinen kierre. Mä en edes niin kuin voi, anteeksi keskeytin, mä en edes voi sanoa, että miltä se tuntuu, että kaikki aika ja raha ja kaikki niin kuin ajatukset menee siihen. Koska mä en ole ikinä ollut siinä pisteessä, mutta on ollut aika lähellä. Ja mulle on sanottu, ja mua on niin kuin, tiedätkö, ihmiset sanonut, että hän ei niin kuin, esimerkiksi halua niin kuin, tiedätkö, auttaa mua, että mä saisin jotain päihdettä, koska ne on välittänyt musta liikaa. Se on itse asiassa ystävän teko silleen, että jos huomaa, että toisella on ongelma, niin hyvä ystävä ei ruoki sitä, vaan koittaa jeesaa sua silleen, että sit se kieltää, okei, se tarkoittaa vain sitä, että se menet hakee jotain muuta kautta sitten päihteitä. Niin, ei sekään ole hyvä, mutta siis niin kuin oikeasti pitäkää huolta toisistanne ja välittäkää Niistä, jotka toisistanne. kärsii. Niin. Kyllä. Joo. Eiköhän tää ollut tässä. Kiitos Superlinkku. Kiitos Petri. Kiitos itselleni myös Tykosille. Ensi kertaan hyvästi. Hei hei. Näkemiin. Bye. Moi moi! Bye bye!